Ja peräti 9 torjuntaa syöttöä. Puuman, joka on ennakkoluuloton, kuten näette. Ja ilmava. Lähtee siinä se nuori mies, 22-vuotias, on kyllä käyttänyt tilaisuutensa erinomaisesti hyväkseen. Riisto pelaa vielä Gatchille. Ja Gatch viimeistelee kyllä. Puuman aloitti vahvasti 5 pistettä putkeen ja nyt Hän tuppottaa heti kolmosena. Nyt on niin paljon miestä siellä alhaalla, että tätä nähdään aika. Rauhoittaa ja seuraavaa hyökkäystä. Pallo Puumanille laitaan. Puumanin erinomainen syöttö. Puumanen, Viilamäki puolustaa, mutta Puumanen vetää kuvan heitä sisään. On. Kenestäkään ei ole ollut siinä pysäyttämään. Ainoa kulmaa, josta Huuka Puuman. Mies, joka ei takamiehille. Lähemmäs koria sitä kautta. Syöttöjä. 50 suoritus yhdestä kaikki. 2 pistettä. Lisää kolmoja. Ottaa sieltä korin yli. Puuman rikkuuntansa kolmoja. Puuman jälleen 3 pisteen. Tossa ja Huuko. Huudattaa jälleen. Kolman torjia lisäksi vielä. Virhe päälle. seuransa viimeisellä kaudella yhden konferenssia on kaikkiaan 31. Yhden konferenssin Patriot. Lisäksi joka toinen pisteitä. Pelkällä viisikolla on tietenkin vaikeat pelejä. Riidin takaa on Puuman tullut kehiin. Niko Mattila lähellä Riistoa roolista paremmin kuin edellisessä hyökkäyksessä Gatch. Puuman lähtee ajamaan ja viimeistelee tyylikkäästi. Vaikea on kääntänyt heitto Rydolta alta vastaan ja sen on Nokialta hyvä puolustus. Puuman, coast to coast, 2 pinnaa. Peltonen. Puuman kaukaa kolmonen, mutta se kelpaa Huukolle. Richardsonille Puuman. Saatu taas pasille kolmannen pohjaan ja vielä vapaa heittokin päälle Kniikkisen virheen. Puuman Fuchsia vastaan. Kovat on liikkeet ja tulos erinomainen. Syöttämään palloa. Enterille mutta Aino nappaa pallon. 16 menetys Loimaalaisille kun Puuman. Sama merkattu kulma. Se on Huukon kulma. Richardsonille, joka käyttää jälleen tuo ajo-optionsa. Nyt on Ross vapaana. Laittaa pallon liikkeelle Puuman. 5 sekuntia kellossa ja Puuman jälleen nousi. Mä olin ihan leppäinen jo tuossa edellisessä tilanteessa. Ja 5 sekuntia heitto kellossa. Mikä on ratkaisu? Puuman. Kolmonen. Näin se on. Tuo syö Pyritöliin. Aino ei pysty viimeistellä, mutta Murphy hakee levypallon. Murphy löytää Puumanin. Puuman 3 pisteen heitto. Ja Puuman ottaa sen ja samalla Joonas Timonen. Hyökkäys aikaa 7. Gatch meinaa menettää, ei menetä, mutta Puuman. Toilomin yli 3 pisteen heitto ja Aikamoinen Huuko Puuman. Mihin ne päätyvät? Vaikka joukkueiden kesken juttuja, että tulee
Ville sanoi peliä sanoi, että Tipantti on poissa, jokaisen pitää nostaa tasoa. Itse on ainakin hyökkäyspäässä, mutta kyllä Hugo Bomanin heitto on pehmeä.